Antero Levänen, kausi alkaa nyt jälleen. Sitä on varmaan teillä päin odotettu. No totta kai sitten. Juhlat on juhlittu ja raakaa työtä on tehty jo monta kuukautta ja mikäs tässä hyvä valmistautuminen takana, niin lähdetään kohti uutta kautta. Lähdette kauteen hallitsevana mestarina, se on teille uusi tilanne. Miltä se nyt tuntuu? No se on meille uusi tilanne, mutta me on koetettu valmistautua jo tää syksy siihen ja tiedostaa tilanne ja sitten myös saada voimaa siitä, että lähdettiin viime kauteen jo suosikkeina ja kannettiin se vastuu ja haettiin se, mitä ilmoitettiin ja pysyttiin siinä, niin emme näe mitään estettä, miksei me voi tehdä sitä toistamiseen. Tämä on ollut teille hyvä vuosi, tuli mestaruus ja ilouutisia oman jään suhteen, saitte tekojään. Missä mennään tällä hetkellä Hänskin suhteen? No Hänskin suhteen mennään siinä, että tällä viikolla siellä alkaa ne konkreettiset viimeistelytyöt ja tarkistin tilanteen tuossa kaupungilta ennen tänne tuloa, niin jos oikein putkeen menee, niin ensi viikon loppupuolella voisi Hänskin pinta ruveta hurtumaan. Tuo Hänskin saaminen tekojääksi on varmaan vieläkin suurempi kuin mestaruus. Ja no vaikea niitä silleen lähteä vertaamaan. Mestaruus on aina mestaruus, mutta tietysti on rakennettu kuin Iisakin kirkko ja odotettu kuin kuuta nousevaa, niin olisi se nyt semmoinen tietynlainen päätepiste sille taistelulle, että saisi senkin nyt vihdoin ja viimein kuntoon. Huut kertoo, että siellä oli vielä jotain valituksia tehty, mutta ne ei ilmeisesti sitten vaikuta tekojään rakentamiseen. No joo, siis eli kysymyksessähän nyt on se, että valittajat jatkaa valittamista tästä nyt kentälle myönnetystä rakennusluvasta, mutta ne valitukset eivät estä näiden keskeneräisten olevien töiden loppuun saattamista, vaan se sitten enemmän jo he valmistautuu niin kuin tulevaa, eli puhutaan Hänskin tulevasta lisärakennuksesta, katsomotiloista, sillähän on erittäin huonot tilat vierasjoukkoille, näin poispäin, ne on tarkoitus laittaa kuntoon, mutta valittajat voi niitä halutessaan sitten jarruttaa ja vierasjoukkoja siitä kärsii. Missä kunnossa kampparit joukkueena tällä hetkellä on? No, uskoisin, että ollaan hyvin lähellä sitä, mitä viime vuonnakin, että ainakin fyysiset testit näyttäisi sitä ja pelilliset asiat aika lailla niillä malleilla pieniä hiomisia varmaan vielä on, mutta 10 peliä alla kuitenkin, niin kohtuu valmista pitäisi olla pelikin. Miten siirtomarkkinoilla teitä lähti pelaajia ja ilmeisesti tulikin pelaajia? No lähti, mutta oltiin aika passiivisia tänä vuonna ihan tietoisestikin, että tiedettiin jo hyvissä ajoin, että vanha runko tulee jatkaa hyvin pitkälle ja haluttiin jättää kokoonpanoon tilaa myös omille nuorille ja ei juurikaan aktiivisesti haettu niin kuin monia pelaajia ulkopuolelta, että sitten loppupelissä oikeastaan se konkretisoitu siihen, että kun yksi merkittävä hyökkäjä lähti, eli Hauska Janne, niin sitten haluttiin hyökkäjä tilalle, eli Laine ja Antti sitten siihen tilalle, että tavallaan ne niin kuin meni päikseen ja muuten ollaan keskitytty omiin nuoriin. Onko Mikkelissä tällä hetkellä jääpallobuumi? No kyllä voisi sanoa näin, että asia kiinnostaa ja sitten siihen luo just tämä kokonaisuus luo sen kuvan, että on mestaruutta ja on tämä Hänskin show ja uusi laji vähän tässä noussut tai niinku herännyt historian havinoilta taas henkiin, niin kyllä se ihmisiä kiinnostaa ja näkyy monissa päivittäisissä asioissa. Kiitoksia, Antero. Kiitos.